tervehdys kaikille, jotka olette tulleet tänne, niin minunkin puolestani. Minä voin kertoa, että minulla oli uskovainen koti, semmoinen turvallinen koti, jossa sai elää ja kasvaa. Ja uskovainen isäkin oli ja hän aina oli semmoinen, että hän kokosi meidät iltasella aina yhteen, meidät lapset, meitä oli 7 lasta. Ja yhdessä rukoiltiin, pantiin kädet ristiin ja siinä oli hyvä rukoilla. Tuntui, että on niin kuin taivaan isä on siinä niin lähellä, että voisi vaikka koskettaa. Semmoinen oli koti ja minulle jäi sieltä kodista jo semmoinen tuntuma, että mä haluaisin jossakin vaiheessa tulla uskoon. Vaikka mä en ymmärtänyt, että mitä se tarkoittaa. Ei minulla ollut sitä semmoista ymmärrystä vielä ollenkaan, että miten sitä uskoon tullaan. Ja ihmettelin sitä mielessäni, että vaikka mä tiesin, että isä oli uskossa. Hän kuunteli aina nämä Jumalan palvelukset sunnuntaina ja aamulla ennen kuin lähti töihin, niin hänellä oli tämä aamuhartaus, tuli radiosta ja kun hän oli huono kuulonen, niin hän pani oikein korvan siihen radion viereen, että hän kuulisi, mitä se pappi sieltä puhuu tai kuka tahansa puhuja sieltä. Sitten minä kävin pyhäkoulussa. Minun tätini piti pyhäkoulua ja tuntui, että siellä oli aina sinne piti kiireellä mennä, kun sitten sai vielä palkaksi semmoiseen tauluun aina lampaan. Siinä oli Jeesuksen kuva. Jeesus hyvä paimen ja sitten sai semmoisen tarralampaa aina laittaa, kun oli siellä mukana. Niin sehän oli mukavaa. Se tuntui, että aina mitä enempi lampaita vaan tuli siihen tauluun, niin sitä parempi. Semmoinen. No minä kyllä uskoin Jumalaan, mutta en mä ymmärtänyt sitä Jeesusta sitten, että mitä se tarkoittaa, kun minä kuitenkin uskon, että taivaassa on Jumala ja hän johdattaa kaikkia asioita ja minua ja kaikkia. Ja mä mietin itse, mitä se oikein tarkoittaa se, että Jeesus on, mitä se Jeesus tarkoittaa siinä, että mikä se oikein on. Ja sitten minä menin rippikouluun ja siellä oli semmoinen maallikko puhuja, semmoinen siellä leirillä, se tuli jostakin vaan sinne ja se kertoi, että Jeesukselle voi antaa koko elämän. Ja niinhän me tytöt kaikki siellä rippileirillä sitten haluttiin tulla uskoon ja kaikki kävi sen saarnaajan siunattavana siellä. Ja tuntui hyvältä ja oikein itketti, minuakin itketti oikein, kun tuntui niin hyvältä. Mutta sitten maailma vei mennessä ja täytyi kokeilla sitä maailmata tosiaan, että miten siellä on mukavaa. Sitten tuli semmoinen vaihe, että minä löysin sitten oman miehen ja mentiin naimisiin. Ja sitten tuli tyttö, pieni oli, puolen vuoden ikäinen oli meillä, niin sitten minä olin tytön kanssa kotona ja mies oli lähtenyt tuonne töihin ja sain semmoisen hengellisen leheen ja rupesin sitä lukemaan ja sieltähän se tuli, se koko asia ydin. Siellä kertoi eräs mies, joka oli ollut tuolla kaidailla, tuolla harhapoluilla. Oli ollut semmoinen, ottanut tätä juomista paljon ja hän oli tullut uskoon ja lähti isänsä luo yöllä, ajatelkaa, yöllä oli lähtenyt kertomaan, että minä olen tullut uskoon. Niin minuahan otti niin ihanasti täältä, minä ajattelin, että minä haluan tuolla lailla kanssa kuin tuo mies. Mä haluan antaa elämäni Jeesukselle justiinsa nyt ja minä kävin polvilleen siihen vuoteen viereen ja aloin lukea sitä, että isä meidän, joka olet taivaassa. Tuttua rukousta. Ja tiedättekö siinä kohdassa, missä sanotaan, että tapahtukoon sinun tahtosi. Niin minä tiesin, että Jeesus tuli minuun. Mulla oli niin kuin sähkövirta olisi mennyt minun lävitse. Ja minä tiesin, että nyt minä olen pelastunut.
Nyt minä olen uskossa Jeesukseen, että ei mikään voi sitä erottaa nyt minua siitä Jeesuksesta. Se oli ihana hetki ja siitä asti, siitä on yli 40 vuotta aikaa ja siitä asti on Jeesus pitänyt huolta. Ei ole tarvinnut itse huolehtia, että miten mikä huominen päivä on, että mitähän huomenna huolta tulee. Ei, kun Jeesus pitää huolta ja tiedättekö, minulla on täällä semmoinen runo, kun Jeesus on antanut ja Jumala on antanut mulle semmoisen runosuonen kyllä, että se aika usein kukkii sitten tuo runosuoni, että mä panen aina ylhäälle niitä runoja ja sitten jos joku tykkää niistä, niin kun, että jotkut sanoo aina, kerropas, lausuppas tuo runo ja sittenhän minä olen mielelläni sitä tehnyt. Niin mä haluan teille, mulla on ensin tässä tämmönen pieni hetkinen. Tämmönen ihan pikkuruno on ensin. Vaikka maailma pauhaa, se ei anna meille rauhaa. Rauha tulee ylhäältä, pojalta ja isältä. Kun otat hänet vastaan, isä auttaa lastaan. Tää on tämmönen pikkuruno, ei mulla olekaan semmosia pitkiä runoja ollenkaan, mutta halusin tuohon, kun se tuli tässä ihan eilissä päivänä tuommoinen, niin minä haluan lukea tästä sitten, kun ajatellaan tätä maailman tilannetta, että on tämä maailma pauhaa ja eikä tiedä tulevista päivistä, ei me tiedetä sitä, mitä on tulossa. Mutta kun on Jeesuksessa, niin ei tarvitse pelätä. Ei ollenkaan tarvitse. Saa tietää, että jos tulee jotakin hirveän kamalata, niin sitten Jeesus vie omansa taivaan kotiin. Näin tapahtuu. Näin on Raamatussa kerrotaan siitä, että Jeesus tulee hakemaan omiansa. Ja silloin ei tarvitse olla ollenkaan murheellinen eikä pahalla mielellä. Jeesus ottaa kaikki ne, jotka on hänen omia. Sen tähden kannattaa tänä iltana antaa elämä Jeesukselle. Pääsee siihen joukkoon, siihen taivaalliseen joukkoon, joka viedään kerran sinne hääaterialle. Siellä on todella ihanaa. Me ei voi sitä ollenkaan kuvitella, että miten siellä on hienoa. Niin, paljon hienompaa. Ei voi ollenkaan ajatella tätä maallista, että se olisi tämmöistä. Vaan se on taivaallista. Mutta minä haluan nyt jokaiselle meille tämmöisen, tämä on 5.6. tullut tämä runo ja tänä vuonna. Niin tässä on se, joka minulla on, tämä on niin kuin semmoinen, sanotaanko, mikä se nyt olisikaan, testamentti. Ei se nyt testamentti ole, mutta se on kuitenkin tämmöinen runo. Valoa elämään. Hän toi valon elämään. Hänen aina luottaas. Anteeksi, nyt otan alusta. Ihminen on erehtyväinen. Hän toi valon maailmaan. Hänen aina luottaassaan. Seurassaan on ihanaa. Hän myös mua kuljettaa. Käsi käteen lasketaan, yhdessä kaikki koetaan. Kuka onkaan rakkaani? Hän on Jeesus mestari. Voima siunaus mulla on, olo sanoin kuvaamaton. Elikkä tämä on semmonen, joka ja mä vielä sanon semmoisen asian, että mä oon kokenut ihmeitä viime aikoina. Mä oon parantunut tuosta migreenistä, siitä on jo aikaa. Sitten mä oon parantunut paniikkihäiriöstä ja sitten mä oon parantunut vielä rytmihäiriöstä. Että ne on kaikki, Jeesus on parantanut minut ja minä oon siitä onnellinen, että ihmeitä tapahtuu ja paljon muitakin ihmeitä, mutta nämä on minulle tärkeitä ihmeitä. Mä haluan siunata kaikkia teitä ja toivottaa oikein taivaan isän hyvää siunausta jokaisen elämään. Aamen.